Ja ensimmäisenä liikkeenä on punnerus, jota mä suosittelen, että voidaan käyttää jotain sohvan reunaa, jotain koroketta alkuun, koska mitä mä haluan on täysiä liikeratoja punnerukseen, eli skaalataan aina sopivasti. Eli ei hätää, jos ei yksikään punnerus vielä mene. Näillä vinkillä varmasti jokainen löytää oman punneruksen. Jos ei tällä ensimmäisellä vinkillä, niin sitten mä suosittelen, että meneekin seinää vasten seisomaan, vähän kauemmas ottaa jalat seinästä ja punnertaa siellä. Mutta tärkeää nyt oppi, miten mä haluan opettaa nyt punneruksen. Eli monesti tehdään tällaisella otteella, mutta se voi kipeyttää itse asiassa tosi monenlaista olkaniveltä, ja mä haluan nyt vahvistaa työntöä tässä kropan vieressä. Eli otat kädet ensiksi eteen, mietit semmoista aukikiertoa ja käännät sormenpäätä, eli vältetään tätä. Lähdetkin kääntämään tänne näin, niin saatat tuntea jo nyt, että hei, rintalihas, täältä leveä selkälihas, sahalihas, kaikki jännitty. Ja tämä on se lähtökohta, jolla me suojataan hyvin olkaniveltä punnerustekniikassa, eli kehitetään hyvin voimaa. Toinen asia, minkä mä haluan, eli meillä olisi täysi liikerata, eli aina kun me punnerretaan, niin rintakehä osuu, oli meillä se koroke tai lattia, niin sinne ja yläasennossa voimakas lapaluiden loitonnus toisistaan. Eli pyöristät oikein nämä yläselkää, mutta vältät silloinkin, että hartiat lähtis nousemaan, vaan mietit sitä auki kiertoa. Moni tykkää opettaa lattialla, mutta kyllä mun mielestä tämmöinen koroke on ehdottomasti paras punneruksen opettelu. Eli ensimmäisellä tasolla polvet pysyy lattiassa ja käännät hännän tänne alle. Ja nyt mietit käsistä vähän sitä auki kiertofiilistä. Jännität pakarat, sisäreidet, jalat voi olla yhdessä, vatsa. Ja nyt tänne jännitä. Lasketat rauhallisesti sieltä rintakehän korokkeeseen ja pusket kauas ja loitonnat lapaluita. Eli me nyt vältetään tätä selän notkoa ja semmoisia matomaisia liikkeitä, vaan me käännetäänkin nimenomaan juuri toiseen suuntaan se häntä, punnerretaan alas, kylkiä hipovat kyynärpäät. Eli saadaan hyvä täysi liikerata tänne. Aina muistat, mitä korkeampi koroke, sitä iisimpää. Eli voit aloittaa selkeästi korkeammaltakin korokkeelta tämän alkuun. Sitten kun ne menee hyvin, koroketta on saatu madaletettua, voit välillä kokeilla sitten liikettä myös täältä lattialta, mutta käännättää sen hännän alle, punnerata alas ja täysi liikerata. Mutta sitten mä suosin kyllä sitä variaatiota, missä me nostetaan sitten jalat ilmaan sitten. Voit aloittaa sen taas selkeästi korkeammalta korokkeelta. Mutta kun lähdet nostamaan jalkoja ilman, niin taas vältää selkä tätä näin. Käännät hännän alle, loitonnat lapaluut ja muistat sen aukikierron sieltä käsistä. Täältä sä punnerrat taas hitaasti, rintakehä koskettaa, pusket ja vahva loitonnus lapaluista. Eli mietit vähän semmoista pyöreyttä siellä. Pidät hartiat koko ajan samalla korkeudella, kyynärpäät kylkiin, sieltä punnerrus. Ja taas tässä näin samat säännöt pätee. Mitä matalampi koroke, sitä raskaampi, eli voit aloittaa ja sitten sieltä tulla tasoittain alemmas. Sitten täysi punnerus lattialta. Älä kiirehdi siihen kovin nopeasti, vaan täältä kun lähdet tekemään, mä laitan jalat yhteen, mä saan sisäreidet hyvin aktivoitua, käännän sieltä hännän alle, vatsa tiukaksi, auki kiertoa käsistä. Lasketan rauhallisesti. Pusken ja loitonnan lapoja siellä yläasennossa. Eli mä haluan opettaa tämmöistä työntämisfiilistä. Sitten, jos joku tarvitsee haasteita, niin ei tarvitse nyt kahvakuulia olla. Voi olla jotkut kahvat, korokkeet, kaksi penkkiä kenties, jalat korokkeelle. Tai sitten jos löytyy jotain tällaisia välineitä, niin sitten me voidaan tarkoituksella lähteä vieläkin hakemaan syvempää punnerusta, isompaa liikerataa. Eli asento, hallinta. Ja varovasti nyt lähdetkin laskeutumaan syvemmälle, syvemmälle, syvemmälle ja sieltä puskemaan. Eli tässä on todella hyvä voimakas variaatio. Haastetta kaipaaville, menette aluksi vaan varovasti. Ja täydellä liikeradalla. Eli siinä oli punnerustekniikka nytte.